Mukavaa sunnuntaita kaikille tasapuolisesti. Joo, mä täällä lähteä kuulkaas kokeilemaan sunnuntai saaliita. Tulisiko tuolta järvestä mitään mukavaa? Kuha olisi kyllä aika kiva kala, mutta abboratkin olisi kovin, kunhan on yli kilosi. Kyllä semmoinen 700 kelpaa. Mutta hei, mä lähden kokeilemaan nyt kalastusta ja jälleen kerran ja katsotaan mitä se antaa, antaako mitään muuta kuin lämmintä kättä, mutta sekin on parempi kuin ei mitään. Mut hei, hyvää sunnuntaita, mä kerroin sit, saiks mä jeddaa. Moro.